Joo. Nyt menee kinttupolku. Tää on tämmönen rauhallisuuden retriitti. Joku muukin on päättänyt lähteä rauhallisuuden retriittiin. Missä kaikki apinat? Kimmo, näkyykö sampulalaisia? Näkyy. Aha, siinä on semmonen dinosaurus. Siinä on aito maukka ja vähemmän aito maukka. Siinä maukka vähän tuulettelee palleja. Puree nilkkaa. Temppeli. Ja portaat sinne. Voi perkele. 38 asteen heltees. Tommonen ylämäki, niin ottaa voimilla. Kirsi siellä jo kipittää. Kun ei nyt pyörtyisi mäkeen. Kimmo on jo löytänyt oman maksimikorkeutensa. Ei ylemmäs, tuli hiki. Ei ylemmäs, eläimiä. Nyt on portaat tetsattu ylös. Vähän puuskututtaa. Hetkinen. Kuka se siellä törröttää edelleen? Ja sieltä on yksi porkan simpanssikin tulossa ilmeisesti Buddhaa palvomaan. Hänellä on taukopaikalla. Huahinin rantaviivaa ja silhuettia. Ja sitten Siaminlahtea silmän kantamattomiin. Taskurapu Pasi. Shaolai Seafood Hua Hin. Kalalautaset siinä esillä. Ja ravintola löytyy sieltä ylhäältä. No niin, nyt ollaan syömässä. Taas on tämmönen rantarestaurantti. Cassandralla on siellä omeletti. Kaskalla on seafood plate. Sitten on vähän deep fried shrimpia, spring rollsia, kirsillosia. Same thing. Kanaa cashew-pähkinöillä ja Tommilla ja Kimmoilla on tossa lavetillinen. Mitäs näin olikaan? No toi valkosipuli. Valkosipulilla höystettyjä lobstereita. Elikkä hitto mä en muista mikä lobster on suomeksi. Semmosia isoja rapuja, hummereita. Kilon klöntti hummereita. Ei muuta kuin syömään. Oho.
Exotic massage for men by men. Tuktukissa on tunnelmaa. Tuktukissa matka katkeaa. Tuktukki on maantienässä siinä melskeessä tarinassa. Matkalla jäätelöllä. Tuleeko Kanadalle jäätelö? Mä olen Espanjassa, kun sitten ottaisi siihen vaikka yhden kauhallisen ottaisi valjajäätelöä tai sitten liittaa tai Espanjassa mukana. Kohta saat oma jäde. Is this first time she eats ice cream? This is first time. Eikö se voi moni sanoa, että se on ensimmäisen kerran jäätelö tai apulaisen kanssa? You gotta take pictures. Sillai. Ylnykelpaa. Ja siellä istuu Predatori Seamonster. Simmo siellä. No nyt se tuli. Tässä on ihan holtiton tapaus. Doles. Tämä on ihan holtiton tapaus. Hyi, haisee chili ja lobsteri. Aika termidorinen. Tää on aika termidorinen. Niin silkkistä, niin syvää. Niin kermaista. Aavistus simpukkaa. Nyt on kyllä. Tää korituoli on kyllä piloilta äijä. Lapsikin nukkuu paremmin. Tuli vähän kyökkää. No niin, ja sit siitä omisleikkejä. Joo, mutta täällä Mitä sinä analysoitit sieltä? Rupeat sä heinäkeniä juomaan vai? Oho. No älä nyt sitä rupee juomaan. Sulla kuulee ihan eri jaffat vielä pitkä aikaa. Mashayer. Helpottiko? Joo, spice tai salatit tuli. No niinpä tietenkin. Ei tarvi pahemmin äkistä. Jos sä et chiliä 7 aikaa aamusta, niin kyllä sen tietää mitä siitä seuraa. Siinä on se hyvä puoli, että paskapaperi säästyy, kun ei sitä voi käyttää, kun se syttyy tulee. Ei voi. Täytyy vaan sammutella liekit suihkupuolella, mutta onneksi se on hyvä. Vähän sammuttelee kun altaa se. Paskapenta vieressä. Sammuttelee persereikää altaa se. No niin, se on ihan hyvä. En nui enää koskaan tasaoppisi. No mikä siellä ovi availee? No kuka? Ai siellä on Cassandra. No niin.
Kovanomaa! Näihin kuviin, näihin tunnelmiin.